vision. Do you like the stuff all? Yeah, I don't know, guys. Ja tänään me pilataan lisää Minecraftia. Jakso 5. Ja tänään on... Tai mulle jotain erilaista, en tiedä mitään. Vietapoksissa nyt sit mennään hankkiin Pikmin Meatia. Kyllä, ne samat vanhat bossit, jotka tapoo olen jotain 2 kertaa. Onks ne täällä vai? Täällä päin on Nivla Forest nimi, jos me mennään jonnekin tänne päin, by the way. Tai joten, ei by the way. No se... Tuossa kato, Nivla Forest. Me voidaan mennä vaan tänne päin. Pigman Sabine on siinä Ragnin toiselle puolelle. Periaatteessa niinku... Mulla on niinku täällä vasemman puolella, niin se on siis niinku se oikea. Ei enää pitkä matka. Hei muuta. Onko sulla mitään identifioitavaa? Mä just katon, jos mulla on mitään identifioitavaa semmoista. Mulla ei ainakaan oo. No mulla on tää helvet on 5, mitä mä en identifioinu vielä, kun siellä läpää sen totesi näin. Joku inventori vähän lakas. Se nyt lakaa muutenkin kapat. Ei kun se on vaan se, et... mä äsken näyttiin, kun nää emäät olis duplikeitannu. Jaa. Mitä hittoo, mä nyt annan 2 emäät. No niin, saihän mä sen Jesus Christ. Spell damage +3. Okei, okay, no se on hyvä mulle. Jep. Mitä? Hei Olli, kato ylös. Sain jostain sitten speed 2. Päivää vaan. Annoitko sä sain speed 2 mulle? En kai. Mitä mä tänne sit oikein sain? Ainakaan tietääkseni. Sain vasti ostaa tän. Voisi mä tän butteen hänet ihan läpäällä. Kun me ollaan tässä. Aivan niin joo niin. 15 mä. Monte... Minkä leveli sille se on? 15. Head again 0.2 vaan. Ei mitään ihmeellistä. Ois muuten hienoa, jos tabissa näkyis se leveli. Mut ei näe. Niin joo. Ei tarvitse sanoa mitään. Ei muuta samassa paitista alaskaan, mutta haittaako se hirveästi? Oho, ei se haittaa. Hei, tää on ihan olis... läpällä. Mennään nyt kuitenkin partiin. Joo, mennään paitin läpällä. Party, create, you have successful, invite, etapo. Näin. Nyt taas niinku paitis. Niin, Venas. Mä sain tollasen Green Borderin, mä laitan sen. Mulla on huonoja. Mulla on huonoja. Muistaa tästä paikasta tankka. Niin, mä tiedän. You can relate. You can relate, tankka. En mä voi relatea, mutta... Kyllä sä voit. Sovitaan sille. En voi. Sovitaan sille, joo. Mä ne passot. Ai, mut on yksi miitti jo. Hei, mä sain yhden miitin jo. Mut siitä tarvitsi, oliks se 3? 3, joo. Mut on se yksi hyvä. Ui, hitto! Mä hakkaan mä huulun. Mä kuvaan nyt. Tekee ihan pikkasen damakea. Mä lähden kaikuun. Mä en kestä. Kuolit sä? Joo. Juu, näin tee yhtään namakeankka. Ei tee. Miten tuo saamaan? No, vähän aliarvioin ne niinku tappo mut 3. Niinku, tää on level 10 ja me silti kuollaan. Niin, hiton pigmanit oikeesti. Nyt voidaan tässä mennä kokeilemaan uudestaan. Huomasin tossa sain paremmat kengät. Carvel's Creation 27 defuu. Ja nyt mennään vittu kokeessa lihas saatana. Tuli muuten mieleen näistä Green ja Red Borderista, tuli vähän Dark Souls mieleen, tietsä? Niin. Kun laitat vähän Borderia sun aseisiin ja semmoista, niin... Oho. Mä yritän näitä nyt... Ei, tuo jos se suojella mua, kun mä hakeen ne 2000. Joo. Okei, mä haen ne, Katsotaan kaikki muuta. Ai, totit. Mulla olisi nyt 4 lihaa, me ostaa tarpeeksi. Let's go. Varossa. Eiku niin, sekin taipit kai vielä. Niin, ehkä mäkin tarvitsen. Unohin kokonaan. No mä saan yhden. No kun mä oon tottunut siihen, tässä olisi vaan se homma, että et sä et... Niinku, että jos yksi tyyppi saa, niin se on niinku siinä paitista, et sä sillä näin. Mut se ei oo sillä. No tarvitaan vielä yksi. No mulla on se yksi, tuva tänne. Niin siis paljon sulla on 4. Mulla on 4, mulla on siinä. Niin, tarvitaan vielä yksi. Ah, okei. Okay. Se on tuolla maassa yksi, se on tuolla maassa. Niin, tiedon. Oota, meidän tapaa. Tankataan vaan sinne. Ui, hitto. Noni, kuolihan se. No, sinähän toi yksi on. Noni, hyvä. Let's go. Anna mulle 2. Kyllä. Pitää tehdä. Mennään tuonne turvaan. Okei. Please, I'm back.
Noi zombit muuten tiputti jotain armoria, mä voisin nopea kattoo. Hei, hei, mulla on sulle paremmat kengät. No hyvä. Nyt voidaan niinku kunnolla tradea. Trade tapoolo. Nää. No niin, elikkäs. Tossa olisi tollaset. Näin, noin kaksi sulle. Onks mulla mitään muuta? Ei muuten ei ole mitään muuta, niin voisi antaa sulle. Ei, mitä mä tein? Mä just niinku... ei! Älä lakaa inventoi. Nyt. No niin. No niin! Niin mitä mä sain? 22. Mun täytyy notaa, mä sain sellaisen tehtävän taas, että mun täytyy tappaa 21 zombia, niin... Tapa ne nopee tässä vai? Joo. Tuu mukaan dappaan, niin vähän niinku grindosta. Sitten mun pitää mun pitää vielä hankkia se yksi water bottle. Mä vaan juo tähän... Nyt saa mistä vaan. Mä juo tähän mana bottlen vaan, tietysti. Ja täyttää sen vedellä, niin... Näin. Äänsä palosta vettä vähän. No niin, siinä on water bottle. Nyt olisi niinku... tehtynä. Päikissä taas vielä undee vateve. 3 Big Man Meat ja 1 vate potli. Joo, kyllä. Kaikki olisi niinku valmistu. Mitä sanoin äsken, mä en kuullut. Niin, että tavataanko sumpeleet vaan suoraan siellä, koska... Joo, tähän sille. Tää on silleen semipitkä matka ja... No, tavataan kohtaa. Ja moro. Noniin. Vaikka vaan taas. Ollaan elikkäs, nyt täällä. Kyllä, mä oon nyt täällä taas. Ja nyt sitten voidaan niinku antaa tää vate potliä silleen niinku... Ah, welcome back. You have got the food and drink. But have you got the food and drink? Great, here's your helmet. Have fun with that. Oi, löydä. Ja nyt vaan viedään se sille homolle. Täällä on joistakin jopa 6 emeraldia. Fenas. Mm. Tossa onkin jo. Se ei tullu mun inventoriin vähän aikaa siihen. Joo. Ois ollutkin vähän huolestuttavaa, jos... Se olisi ollut vähän huolestuttavaa, kyllä. Ois ollut vähän, että no voi pölle. Come on, joo. Se vähän lakaa. Mistä lakaa näin paljon? What's happening? Se quest ei oikein. Tuu tähän. Ei niin. Eikö sulla mennä sinne? Ellei mun pidä niinku... Ei. Mennä, mitä siinä questissa lukee? Explore the crashed ship for okay. Stressor. Okei. Pitää vaan mennä sen nyt syövää sitten. Let's go. Mä laitan sitä helmetin sitten päälle siksi aikaa ja dudaa. Kas on tämmönen siinen tai tämmönen. Se helmet. Niin. Koska sukeltaminen. Niin. No niin. Mitäs kautta löytyykö tätä mitään? Tää on vasta meidän luola kyllä, että... Tää mitä? Niin, mä oon täällä. Aivan sisällä. No jaa, siellä on nyt ollut. Niin. Eikö se miksi nytkin... Minne sä oikein menit? Hyvä alkaa. Niin missä täällä sä olet? Sitä oman luon edessä vaan sinun metsin sisällä. Eikö ajaa? No se veikä. Ah joo. Joo joo. Moro! Onks tää sitä vedenalaista parkouria? On. Kyllä Ankka. Tämä on juuri sitä. Tää on kiva vaan, että mulla on 3 hengityskuplaa enää. Se on hauska. Jaa. Katsotaan pystynkö mä tähän. Es pystyy, just viitti. No niin, mitä sieltä löytyy? Chest, jota ei voi avata. Mappi tästä. Kaita mappi. Joo, en voi avata chestiä. Mutta pitäisi löytyä niinku aina ja kaikkea, mutta mä en voi avata tätä. Tää on ihan tyhmä. Quest book updated. Aja onko? Talk back to Omango about the treasure farm. Aja mä en suomannut tota. Okei. Okay. No. Let's go back sit Ankka. Täällä on tällainen kartta. Niin on. No on kiinni. Kai meidän täytyy vaan mennä se takas samaan suuntaan. Jep. Let's go. No niin. Paitas takas helmetit. Näin. Oho, meni vähän nopea toi. You got it, you found the treasure. As promised, here's your part of the loot. 2 skill pointia, 2 uutta questia, Ankka. 800 experience pointia, juu! 32 emeraldia, 1 breathing helmet, treasure boots. Näillä kengillä mä en oikein tee mitään, mutta... En mäkään, nää kengät on vähän huonot kyllä, että...
Noin 15% jopa näistä hommista ollaan nyt tehty. Nivenaas. Tossa olisi leveliminimi 12. Mm. Olisi sienimies. Niin musuumään on se, mikä meillä jäi aikaisemmin, niin pitäisiköhän pitäisi se nyt sitten huolta. Sienimies olisi varmaan niinku nyt... Täytyy jahua the musuumään, niin the nivas forest. Okei, niin mennään takas sinne sitten. Joo, no nopea vaan laitan skill pointit. Joo, niin mäkin. Laitan vaikka... Mä laitan yhden inttiin ja yhden dexiin, näin. Mä laitan inttiin kummatkin. Näin. Joo. No mut tota... Tavataanko me taas siellä Nibla Forestin? Tavataan taas siellä. Okei, no. Nähdään taas kohta. Noniin, mua täällä taas löydettiin tää Yahoo Mushroom Man. Nyt sitten klikataan siten. Hi, what coincidence? I actually need you, yes. You see, I'm out of red mushrooms. Yes, I need the mushrooms. I have title to keep. I can't call the mushroom man if I don't have any mushrooms. Hehehe, mushrooms. Hehehe. Hiljaisuus. What are you looking at? Gee, get me like 3 red mushrooms or get something back to money. Someday I feel get that much. Niinku gee. Mummu tonne on, että on mullakin. Oh, it's you. What? Red mushrooms? I'm pretty sure I asked for the brown ones. Yes, I did. I remember mushrooms. I still have to take what you asked pittance for a horrible job. Care to fix your mistake? Mushrooms get one brown mushroom. Sekin mulla on. Niin, mulla on sekin. Että tota... You again? I have the brown one. Good. Mushrooms. Well, I can't make any soup with you, my bowl, hehe. Are you good at what you do? Can you get me a one bowl? No, sitä ei kyllä ole. Pitäisikö se katsoa jostain, mistä sitä saa? There's a villake hidden in this forest. I remember that they sell these mushrooms. No bowls, they sell bowls. Okay. Olisiko siellä tyivillakas? Se on siellä varmaan tyivillakas. Joo, kun me tultiin tänne, me nähtiin pari asiaa. Me nähtiin semmoinen town ja sitten tyivillake, niin me mennään niissä käymään sitten myöhemmin. Mutta nyt mennään sinne villakeista. Ja lisää sieniä, joilla mä varmaan... Se oli hyvä, kun meidän kummakoilla paljon itse mitään vaamia ei pitäisi silleen, oho. Ne. Tässä nää on. Oho, pikkasen homoja. Niin, oliks tossa se kyltti? Rangni Fort. Niin se toi. Oli ylhäällä päin. No se jossain täällä päinhän se oli, eiks ollut? Ai hitsi, meidän takana on paljon hämähäkkiä. Tääs vitti katsoa, mitä vaihtii sitä. Expat Rain. Chocolate Rain. EXP Rain. Joo. Ei tää on joku villake, onks tää se villake, missä ne puhuu? Tää ei taida olla se tri-villake. Se on vielä vähän matkaa, et siinä se on. Mitä tää yleensä ottaa on? Oh, täällä on vaan... Hei, on... Täällä on joku kellari, minne ei pääse. Spiidukat täällä. Mut se on oikeastaan hyvä. Jatketaan matkaa sinne. Onks täältä? Ei. Hei, tää spider meni jopa puun läpi. Jää. Yeah. Se oli kummitus-spider. Se on sukellus. Se luulee, että se on sukelluspäne. Hihi. Spider, sinä et ole sukelluspäne. Noni, tri villake. Noniin. By the way, Anka. Mm? Tää uusi Doctor Who-jaksi, jonka katsoin tänään. Täällä on joku key-merchantti kai. Se oli ihan hyvä. Siinä mentiin paikkaan. www.doctorwho.com. Siinä mentiin paikkaan, missä doktori ei koskaan ollut. Haluan tässä voi ostaa spider-avaimia. Mä spoilan sen sulle. Okei. Me mentiin Dalekin sisällä. Doctor Who, tai doktore, niinku, se pienennettiin ja se meni Dalekin sisälle. Okei. Siinä olisi niinku siellä jakso. Spider Key, mulla on jo tämä. Meillä olisi niinku, no mulla on kaksi. Niin. Ja meillä on jo. Ja täällä olisi taas tällainen chesti. Ja 6 emeraldia. Missä täällä on niitä? Jotka on hyviä. Täällä on armori myyjä. Katsotaan, jos siellä on jotain parempaa. Joo, mä sen läpää katsoa. Aika hieno kyllä tää. Kyllä. Enkä tykkää, kun sillä on tyi.
Jep, mä oon sun puutalojen fani. Leaf cap. Defense 11. No se on spesiaalite, mä oon. Leaf boots. Nää on huonoi, huonoi defui, mutta 12. Nää on kyllä ihan hienoi näköisiä tommosia vihreitä. 12. En itse kyllä ainakaan osta. En mäkään, mutta jos on ollut pahempi defu, olis tähän mennä 27, 13, 20. Joo, noin kaikki on huonompia, mitä mulla on jo. Niin on, mut jos on ollut pahempi defu, se on ollut vähän edes. Hei, ei tuu faan. No niin, täällä myydään. Täällä myydään tota bowlea. Ai, mihin se meni? Ai siellä. Puutalo. Täällä pitää jopa vähän parkkuuraa. Parkkuuraa. Ainakaan se on puutaloa. Ainakaan se on faan tämä, se on hieno. No mitä vittua? Miten muka tän kaupan omistaja saa niinku... Eiks se meitä asiakkaita tällä? Niin miten se luulee, että täältä sais... Miten se niinku ostais... Tai siis... Niin miten se, niinku se luulee, että me kaikki asiakkaat on tuet on siellä ollut? Mä en, nyt on Pauli. Niin ois. Niin. Sitten vaan mennään takas. Venää, katsotaan jos täällä olis vielä joku asemyyjä tai joku jos täällä olis... Leaf Weapons, en mä usko. Lähetään vaan pois. Joo, Venäjä, jos mun täytyy hyppätä alas. Hieno. Entäs? Joo, sä oot siinä. Vaikka täällä olis käsen myyjä, niin se silti vaan ihan yhtä huonoja asioita kuin... No, kill 26 Forest Spideria. Aha. No, kai se vois tehdä tässä samaa, kun lähetään sinne. Niin. Jos mä vaan ehin. No niin. Tano, joo, 3 minuuttia aikaa, enköhän mä... Hei, hei! I didn't expect you to find it, haha. I still need you to ping me, Anna meille nyt jo palkintosana. Spoons. Ei sellaisia oo kauma. To eat my soup, oh wait, I already got some spoons. Hehe. Yeah, I guess I need to pay you now. Is 2 emeralds fine with you? No. Siin se olikin. Ja mä olin vielä 15, mä käyttää sitä mun pahempaa. Ah, 128 emeraldia. Miten tästä tehtävästä sai noin paljon? 1100 expoa. Siis what? Miten me saatiin näin paljon tästä tehtävästä? En tiedä. Tässä oli paljon kerättävää, että... Mä sain 2 block of emeraldia. Joka hieno. Ah joo, mäkin. Voit 64 emeraldia. Noniin. Noniin, vois käyttää tämän... Haluatko mennä siellä talolla? No. Joo, mä laitan tämän mun paimman helvetin päälle nyt. Joo. Mä sillä aikaa menet tästä. Niin... Wow, mä oon hienon näköinen. Näin, nyt mä oon valmis. Mä tuun sinne talolle. Varsinkin tänne jossuspäkiin, tää on tosi hieno. Mäkin vähän järjestän inventoria sellaista. Joo. Vaikka. Kato muuta helvettiin. Ai. Kabum. Eihän mulla olisikin ilmoitteja vois käyttää, niin helppo. Mennäänkö nyt vaikka seuraavaksi sinne Trading Towniin ja sit katsotaan seuraava questi? Juu, tehdään silleen. Lähetäänkö missä suojaa vai? Joo, missä päin se oliko? Lähetään vaan tänne päin ja katsotaan. Se on jo päin. Jossain tuolla päin se mun mielestä oli. Niin mennään sinne päin katsomaan. Let's go. Mihin voi juosta, no niin. Sprintti ei toimi välillä, se on hauska. Tässä olisi näitä spidereita sulla, jos sä päivit vielä. En tarvi. Ah. Paljon mulla on kuvattu. 4 minuuttia vielä. Okei. Okay. Niin toivottavasti siellä Trade Townissa sitten saadaan myytyä jotain turhaa. Niin toivottavasti. Muutakin kuin vaan Rotten Flashia ja lankaa. No, nyt mulle tuli, että find loot chest 4. En tuu löytää, joten en edes yritä. Hei, näytti... Mulla on nyt oikein pullokait. Mulla on nyt taas täällä. Tää taisi olla just... Tässä on tää chunk myös. Ei, se on tää. Se on just tää, joo. Eikä vihdoinkin uusi kaupunki. Kyllä. Tai tauni. Mitä sitten oliko? Ainakin tauni. Tai mikä tää nyt onkaan. Tää on kaupunki, mä voin vaikka luvat. People see about that. Okei. Okay. Joo, no täällä on joku luola. Mennään sopea katto. Mitäs täältä löytyy? Ainakin vähän pottia. Tehdään vähän Zeldaa nyt tässä. Ups. Noin.
ryhmä. En mä ole ihan sattunut. Tää taisi olla vaan tällainen pottireikä. Näköjään. Ei oo. Ei nyt tosi niinku puoli tuntia kuvattu onkaan. Lopetettaisiko niinku tähän taas vai? Joo, sehän se jaksossa mennä sinne Detlas-kaupunkiin. Donne päin mennään ja katsotaan jos siellä olisi Detlas-kaupunki. Kyllä. No. Mä oon Tapua. Ja mä oon Aaron Änkkä. Ja me lopetetaan nyt. Ei oikeesti, moikka! Moi.